Moi! Ajattelin nopeasti esitellä tämmöisen Protonin sähköposti-alias-toiminnon, eli miten piilotetaan se oma sähköpostiosoite, mikä on normaalisti käytössä siinä tapauksessa, kun kirjaudutaan uusiin palveluihin. Eli yleensä sähköpostiosoitetta kysytään, kun eri palveluihin kirjaudutaan, ja nyt näytän esimerkkinä, kun lapselle rekisteröityin tämmöiseen ekapeli-palveluun, niin katsotaan nyt sitten, kun halutaan rekisteröityä palveluun, niin luodaan uutta käyttäjää. Ja tässä nyt ei ole palvelulla väliä, nyt on vain ekapeli tuli demo käyttöön. Ilmoittaudun käyttäjäksi. Kysytään sähköpostiosoitetta ja nyt ei tosiaan haluta antaa sitä meidän sähköpostiosoitetta, millä asioidaan eri tahojen kanssa, eikä haluta antaa nyt tässä tapauksessa lapsen sähköpostiosoitetta mihinkään palveluun, niin mennään tuonne Protonin hallinta, mulla on selaimessa lisäosa, niin luodaan uusi alias. Ja tämä nyt täyttää automaattisesti, kun olen Ekapelin nettisivuilla, niin tuohon nimeksi Ekapelin. Ja nyt painetaan mieleen, on useampi tuossa jo harjoitus tehtynä, niin ekapeli.facedown ja niin edelleen. Luodaan alias. Ja etsitään nyt tuosta se kirjautumistieto tai alias-osoite, kopioitiin leikepöydälle ja jatketaan sitä tunnuksen luontia. Nyt meillä pitää keksiä salasana siihen ja ei näitä kannata keksiä eikä yrittää muistella, vaan mennään suoraan tänne Protoniin taas ja klikataan luo kirjautumistieto, niin saadaan täällä kätevästi generoitua sähköpostiosoite. Ja taisi olla jotain ongelmaa, että ei hirvittävän pitkä salasana tuossa toiminut ainakaan kirjautuessa, niin tehdään nyt tämmöinen 3 sanan salasana, täytä salasana ja luo kirjautumistieto. Ja tuosta vielä, niin tuolta kopioidaan toi salasana leikepöydälle. Eli me ei nyt edes tiedetä, mikä se salasana tuossa oli periaatteessa, jos ei haluta katsoa. Luodaan tonne, laitetaan salasanat ja luo uusi käyttäjä. Ja nyt sitten tosiaan, vaikka tässä tällainen vähän epämääräinen sähköpostiosoite luotiin, niin nyt sitten pitäisi tänne omaan sähköpostiin ilmestyä. Eli minulla on samisep@proton.me, niin se tähän facedown, ekapeli.facedown osoitteeseen lähetetty sähköposti ohjautui mulle tuohon omaan henkilökohtaiseen Protoniin. Ja nyt tässä näkyy myös Proton Mailin turvallisuusominaisuuksia, että tämä varoittelee, että mahdollinen tietojen kalastelu tai vaara nyt on tässä sähköpostissa, että siellä on jotain verkkotunnuksen todennuksessa ongelmia, ei mennä syvällisemmin siihen. Mutta tällaisella toiminnallisuudella voit estää sen, että jaat sitä käytössä olevaa sähköpostiasi eri palveluihin rekisteröityessä ja laitan tuohon videoon linkin, millä saa kuukauden veloituksettoman kokeilun näihin ominaisuuksiin. Ei ole tilausvaatimuksia, ei kysy luottokorttia. Minä allekirjoittaneena, niin jos nyt katsoja päätyy tilaamaan maksullisen version, niin mä saan jotain pientä alennusta omista kuukausimaksusta sitten, kun mulla on toi Unlimited-versio tästä Protonista käytöstä. Mutta toivottavasti tästä vinkistä on hyötyä, eikä ole pakko sitä mun linkkiä edes käyttää.